Tässä on Sonoff Hydro One eli Zigbee-yhteydellä toimiva älykäs kasteluventtiili. Tänään minä liitän tämän Home Assistanttiin ja katson saako tällä rakennettu oikeasti toimivan automaattisen kastelun. Sonoff lähetti minulle tämän Hydro One-venttiilin sekä Zigbee 3.0 USB Dongle Plus tikun videota varten. Video on siis tehty kaupallisessa yhteistyössä Sonoffin kanssa, mutta Sonoff ei päätä mitä miettäen näistä sanon. Avataan ensin paketit ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Eli tiivisteet, itse laite. Tää on kyllä ihan tyylikkään näköinen. Miten me saadaan tää muovi pois täältä? Tässä on itse Hydro One. Tämä tulee suoraan vesihanan ja sisällä on myös vedenvirtausmittaus. Ja tässä on ZB Dongle E, jolla Zigbee-laitteet saadaan suoraan Home Assistanttiin ilman Sonoffin omaa Zigbee-siltaa. Seuraavaksi tämä Zigbee Dongle pitää asentaa Home Assistanttiin. Tämä ei ole pelkkä tavallinen USB-vastaanotin. Tämä toimii koko Zigbee-verkon koordinaattorina. Käytännössä kaikki tähän verkkoon liitetyt Zigbee-laitteet keskustelevat Home Assistantin kanssa tämän kautta. Minä käytän tässä Zigbee 2 MQTT:tä. Zigbee 2 MQTT vastaanottaa laitteiden Zigbee-viestit ja välittää ne Home Assistantille MQTT:n kautta. Sen takia meidän pitää asentaa ensin MQTT-välittäjä eli Mosquito Broker. Dongle kannattaa kiinnittää tietokoneeseen USB-jatkojohdon avulla. Näin Zigbee-radio saadaan hieman kauemmaksi Raspberry Piistä ja muista häiriölähteistä. Varsinkin USB 3-liitännät ja muut 2,4 GHz laitteet voivat häiritä Zigbee-yhteyttä. Jos mahdollista, dongle kannattaa laittaa Raspberry Pin mustaan USB 2-porttiin sinisen USB 3-portin sijasta. Nyt liitän donglen paikalleen ja siirryn Home Assistantin asennuksiin. Ensimmäisenä asennetaan Mosquito Broker. Menen Home Assistantin asetuksiin. Täältä avaan sovellukset ja sovelluskaupan. Haen Mosquito Brokerin. Mosquito toimii viestinvälittäjänä Zigbee 2 MQTT:n ja Home Assistantin välillä. Asennan sovelluksen ja käynnistän sen. Home Assistant luo Mosquitoa varten tarvittavat käyttäjätunnukset automaattisesti. Niitä ei tarvitse tässä asennuksessa tehdä käsin. Seuraavaksi asennetaan varsinainen Zigbee 2 MQTT. Sitä ei välttämättä löydy Home Assistantin sovelluskaupasta vielä suoraan. Siksi lisään ensin Zigbee 2 MQTT:n virallisen sovellusvaraston. Avaan sovelluskaupan oikeasta yläkulmasta tietovarastot. Lisään tähän Zigbee 2 MQTT:n virallisen GitHub-osoitteen. Tämän jälkeen Zigbee 2 MQTT ilmestyy sovelluskauppaan. Täällä näkyy tavallisen Zigbee 2 MQTT sekä Edge-versio. Minä valitsen tavallisen version. Edge-versio seuraa kehitysversiota, joten sitä ei kannata käyttää tavallisessa kotiautomaatiojärjestelmässä ilman erityistä syytä. Asennan Zigbee 2 MQTT:n. Asennuksen valmistuttua laitan automaattisen käynnistyksen ja Watchdogin päälle ja lisään sivuvalikkoon. Sitten käynnistän sovelluksen. Ensimmäisellä käynnistyskerralla Zigbee 2 MQTT:n avaa käyttöliittymä näkyvän. Täältä pitäisi löytyä automaattisesti Raspberry Piihin liitetty USB-dongle. Valitsen sen löydettyjen laitteiden listalta. Seuraavaksi Zigbee 2 MQTT kysyy lähimmän 2,4 GHz Wi-Fi-verkon kanavaa. Zigbee 2 MQTT muodostaa samalla kokonaan uuden Zigbee-verkon. Nyt Zigbee 2 MQTT:n käyttöliittymä avautui.
Laitelista on vielä tyhjä, koska emme ole parittaneet yhtään Zigbee-laitetta. Virtansa Hydro vannottaa 4 AA-paristosta. Paristot tulevat ulos tällaisen ulosvedettävää kelkkaa. Minä olisin kaivannut tähän semmoista ladattavaa akkua kyllä tällä vuonna 2026, että en olisi voinut ottaa sieltä pihalta pois ja laittaa lataukseen, mutta onhan tämä toki, että nämä ainakin on helppo vaihtaa. Ja kestäähän nämä ilmeisesti jonnin aikaa täällä. Sitten painetaan permit join. Painetaan nappia. No niin, nyt meillä on deviset joined. Tää nyt ilmeisesti menee kyllä vähän ajaa päästäni pois päältä tää liittyminen, mutta voidaan painaa se varmaan tästä. Ei voijakaan. No, se sammuu siitä itsekseen. Zigbee-yhteys on nyt kunnossa, niin eikä me lähdetä seuraavaksi asentaa tää tuonne pihalle vesihanaa. Tässä näkee samalla kuinka helppo laite on asentaa ja sopiiko tämä suoraan tavallisen suomalaisen ulkohanaan. Ei muuta kuin let's menoksi. Tähän kohtaan tää olisi tarkoitus laittaa. Siellä oli ainakin tiiviste. Sielläkin on tiiviste. Tähän tarvitaan joku adapteri. Ei käy meillä suoraan. Katsotaan, nyt on Piltemaanista tämmönen adapteri. Ihmet sattu kohdalle, ei tarvitse mennä toista kertaa. Ehkä. Tää käy sitten ehkä tänne. Kokeillaankohan me, pitääkö tää nyt vettä. Ei taida ihan pitää, se ei mahu olemaan tuolla kunnolla. Tähän napista tapahtuu, tuleekaan täältä vettä? Tulee. Joo. Se todennäköisesti tulee tosta välistä. Tosta välistä. Sinne pitäisi saada nyt varmaan joku paksumpi tiiviste tai sitten vetää sitä kierreteippiä, mitä tuli mukaan. Laitoin vähän paksummat tiivisteen sinne, niin katsotaan. Nyt ei taida enää vuotaa. Tää ottaa ihan paperisin tuleeko sieltä jostakin, vähän niinku vaikuttaisi, että nyt se on tiivis. Ei sieltä enää mitään tule. Eiköhän tää päälle nyt tästä vai? Ei se antaa vaan sykäyksen. Laittaa tänne tällainen, mut mulla ei nyt oo tähän tää ei minun mielestä käy tänne. Vaihtaa siihen kuitenkin toisenlainen pää. Tämmönen varmaan käy. No ei käy.
Tää on ihan väliä tää. No nyt meillä on tommosen Gardenan liittimen siihen. Niin tää nyt menee ihan nätisti siihen. Tuleeko se vielä veet päälle? No nyt ei enää vuo mistään. No niin, nyt meillä on laitettu tuohon, että 10 litraa sieltä pitäisi tulla, niin käydään tuossa pihaa kokeilemassa, että kuinka hyvin se pitää paikkaansa. Otetaan täältä ämpäri. Laitetaan se tuohon. Tuossa meillä on 10 litraa. Se nyt kaiken järjen mukaan se pitäisi nyt pysäyttää 10 litraa kohdalla toi veen laskeminen. Katsotaan miten tarkkaan se pitää paikkaansa. Joo, aika lähellä ainakin. Kyllä se nyt hyvin lähellä ainakin on. Ehkä tohon nyt ihan hiveen tuli yli, mut ei paljon. Eikä tästä nyt tiedä, tästä on niin vetku tää. Tuossa on niinku 10 litraa rajaa ja no tän mittaa sitten kun mukaan pari desi yli, mutta ei paljon. Kyllä ainakin tuo litrasysteemi näyttää toimivan tässä ihan ok. Lopuksi mietin tälle vielä yksinkertaisen kasteluautomaation. Tämä autio käynnistyy normaalisti illalla kello 8. Se asettaa kastelun vesimäärän perusteella toimivaksi. Tällä kertaa nurmikolle annetaan 10 litraa vettä. Sen jälkeen Home Assistant avaa pihahanan. Hydrovan mittaa läpikulkeman veden ja sulkee venttiilin automaattisesti, kun määrä on täynnä. Nyt pihahanan voi avata Home Assistantista, ajastaa tai liittää osaksi automaatioita. Kastelu voidaan tehdä joko ajan tai vesimäärän perusteella. 10 litran ämpäritestissä mittaus osui arviolta muutaman desilitran tarkkuudella. Zigbee-yhteys vaatii tässä talossa yhden reitittävän laitteen väliin. Siihen löytyy lopulta ratkaisu vanhasta Philips Hue-valonauhasta. Valonauha saa olla sammuksissa, mutta sähköissä ollessaan se jatkaa Zigbee-verkon pihahanalle asti. Alku ei mennyt aivan suorinta tietä, mutta nyt järjestelmä toimii paikallisesti Home Assistantissa ilman SON-Offin omaa siltaa tai pilvipalvelua. Joo, mie nyt en kovin tarkkaan noita kaikkia asetuksia käynyt läpi, mutta niitä on aivan älyttä tuolla laitteessa jo valmiina. Ja tätä voi käyttää Bluetoothilla myös ymmärtääkseni ja SON-Offin sovelluksella, jos niin haluaa. Mutta itse kun haluan nämä kaikki paikallisena pysymään tässä omassa Home Assistantissa, niin teen tämän näin. Tässä oli taas tällä kertaa kaikki. Pistä peukku, jos tykkäsit. Ja kanava tilaukseen, jos tämmöiset tekniset hommat kiinnostaa. Ei muuta kuin palataan seuraavassa. John, morjens.